Me ollaan tämän talven mittaan Sisussa levitetty tietoisuutta Your Move-suurtapahtumasta. Me ollaan käyty kouluilla, me ollaan käyty erilaisissa seuroissa. Tänään on vuorossa peräti 3 eri lajia ja me aloitetaan koripallolla. Mutta tänään vedetään paljain jaloin ja ympäristönä on beachi. Ei saa pomputtaa. Pallo ei ehkä kuin pompikaan, mutta ihan normaalit leijapiaskeleet. Muuten mennään ihan korissäännöillä. Kaikki korit 1 piste. Kuka tahansa voi kokeilla tätä Your Move-suurtapahtumassa touko-kesäkuun taitteessa Helsingissä. Nyt koululaisten mukaan pääsivät Hongan liigapelaajat Anselmi Vanjoki ja Ville Mäkäläinen. Eri lajit pyrkivät tuomaan oman osuutensa Your Moveen mahdollisimman mielenkiintoisessa muodossa. Me etsittiin vähän jotain erilaista, että kun kaikki tietää oikeastaan mitä on katukoris ja mitä on tavallinen 5-5 koris, että millä me saataisiin korisväkeä vähän liikkeelle jotain uutta tuotua. Ja sitten me keksittiin, että no hei, miten olisi beach koris. Aivan uusi laji beach koris ei Suomessa ole. Uudessa kaupungissa sitä on pelattu jo vuosia. Nyt se kuitenkin on ensimmäistä kertaa tulossa Helsingin keskustaan. Miltäs toi nyt tuntui pelata? Oliko se eka kerta? Kyllä oli jo ensimmäinen. Oli tosi kiva, aika rankkaa. Hyvin raskasta. Pitää juosta ja yrittää hypätä. Tosi hauskaa, mutta ihan tosi rankkaa myös. Et otti jalkoihin ihan sikana. Vähän oli välillä hiekkaa silmissä ja suussa, mutta eikä se haittaa. No uppoo ihan pommin varmasti. Ei tarvitse varsinkin palloa aika vaikea pomputtaa monesti, niin nyt ei tarvitse pomputtaa ja voi syöttää ja voi hyppiä pallon perään. Entäs sitten nämä tähtipelaat? Tänään on ainakin pari liigapelaajaa mukana. Tuleeko teillä Your Moven aikana ole myös? Joo, kyllä pojat just lupautui tulemaan kanssa sinne, että on tulossa lisää pelaajia sinnekin. Totta kai ne lupautuiko sinäkin? Niin. Tällaiset massatapahtumat, ne on itse asiassa varmaan hienoimpia tapahtumia, missä itse on ollut. Et Universiaadeissa, Thaimaassa ja Serbiassa ollut ja kyllä ne on tosi hienoja. No niin. Silloin oli nuorisoimitapahtumia, kun mä oon ollut pienempi, niin kyllä ne on, siis pääsee kokeilemaan muita lajeja ja näkee muiden lajien taitajia, niin kyllä se on aina hieno nähdä, miten joku osaa jotain toista lajia ja pääsee itsekin kokeilemaan samaa. Yrittää samoin kikkoa. Meidän tästä voittaa tänään. Kyllä, me ei ikinä lähdetä häviä.